Siiskosen Veikko ja Mikkelistä ja traktoriurakointia tehdään. Ensimmäinen Kronoksen vaunu tuli taloon 2006. Ja niitä on nyt ollut sitten 340 vaunuja, mikä tosiaan Nafittelillä vetänyt. Ja nyt otettiin sitten ensimmäinen napavetoinen 150 Kronos. Ja siinä on myöskin tuo Krypto 10-10 nosturina. Yksi aikaisempi Krypto on kans ollut ja siihen oltiin tyytyväisinä, niin ei tarvinnut kyllä mallia siltä osin vaihtaa. Tämä on nyt tosi semmoinen ketterä paketti tuolla taajamassa, kun pyöritään ja myöskin pärjää sitten ihan tuolla mettäpuolen urakoissa. Tähän vaunuun tuli lisävarusteena nyt sitten tuo liikkuva takapankko lisää, samoin siirtyvä sermi. No Smart Drive Plussa tuli tietenkin. Se takaa sen, että vaunu menee samaa tahtia traktorin kanssa, niin se on huoleton käyttää. Sitten tuli reilut työkalulaatikot. Aina tarvii työkaluja kuitenkin mukaan ja varaletkuja kaikkeen. Ne kulkee näppärästi nyt mukana koko ajan. Kameroita laitettiin kärriin taaksepäin. Samoin nosturipuomiin tuli toinen kamera. Ja myöskin tuonne nosturi kärkee sitten semmoset, jos tarvii työntöapua antaa metsureille, niin piikit. Pysyy se puu sitten hallinnassa, kun kaadetaan. Kronoksekaan on ollut hyvä tehdä kyllä yhteistyötä. Että siellä on asiakaspalvelu myös ollut aina kohdallaan. Mitä on tarpeita asiakkaalla, niin niihin on kyllä aina vastattu. Ja yksi tärkeä on varaosan huolto kyllä, että silloin kun osia tarvii, niin ne on seuraavaksi aamuksi yleensä ollut oven takana. Se toimii se puoli kyllä hirveän hyvin, pitää pian todella tärkeänä. Kaikki puoli on kyllä hyvin sujunut yhteistyö.